ollaan tässä Kollon kämpällä oltu nyt viikonloppu. Ja tästä jatketaan sitten karhun polkua pohjoiseen päin. Tässä on vaan lepäilty ja huomenna maanantaina, niin sitten kyyti sinne samaan paikkaan, mistä sain kyydin pois. Serkku lähtee viikoksi mukaan sitten tähän vaellukselle. Mutta tein nyt tässä vähän varusten videota. Kuivasäkkejä mulla on 2 tämmöstä 30 litrasta. Ei mitään erityisen kalliita, mutta kevyitä ja ovat kestäneet vielä toistaiseksi. Nää on Love Alpine merkkisiä. Toisessa on vaatteet ja toisessa on ruuat. Sukki on 4 paria merinovillaa, 2 vähän pidemmät, 2 tämmöiset lyhyet, mistä on vielä 1 pari täällä jossain. Sitten mummon villasukat, niitä käytän nukkuessa. Sitten pitkä hihana ja lyhyt hihana merinovillapaita. Uimahousut, koska kuitenkin liikkuu sen verran paljon porukkaa tuolla metsässä kesällä, että haluaa uidessa käyttää niitä. Sitten kevyet tuulipuuhousut, pienen tilaan ja kevyet, niin niillä voi ihan hyvin kävellä. Kun taas sitten nämä kunnon metsähousut painaa monta kertaa enemmän ja vie enemmän tilaa. Mutta nekin on hyvä olla. Kestävät enemmän käyttöä. Ne ovat lämpimämmät. Hyttyshattu. Oli mukana pelkkä hyttys toi suoja, mutta se taisi jäädä jonnekin metsään tuossa. Pieni pyyhe. Sitten jätän pois 3-kerros Gore-Texin. Se on liian lämmin näille keleille. Otan ihan vaan sadetakin. Hyvin kevyen. Untuva takki. Otan silti mukaan, vaikka on lämpimät säät. Sillä saa makuupussista 2 kertaa lämpimämmän kuin pistää päälle ja menee pieneen tilaan kevyt. Toisessa kuivasäkissä on ruoka. Sitä on nyt aika paljon. Ei pääse 3 viikkoon kauppaan. Sitten mausteita ja juomia ja muita on vähän erillisessä muovipussissa, että on helpompi löytää sieltä jotain. Nää on rinkan alaosassa. Ruoanlaittovälineet on kevyt, mutta iso leikkuulauta. Lähinnä kalan leikkaamiseen. Sytkereitä on 3. Sen lisäksi on muita tulentekovälineitä. Foliota rulla. Tiskiharja, vähän lyhennetty. Sitten 2 kevyttä alumiinikattilaa. Lusikka. Sitten haarukka katos tuonne matkalle. Mutta en varmaan ota mitään korvaavaa. Lusikalla saa syötyä kyllä melkein kaiken mitä tuolla on. Jos ei saa, niin sitten tekee vaikka tikut ja syö niillä. Sitten pala mäntysuopaa. Sillä voi pestä ihan mitä vaan. Ensin apulaukkuna on tämmönen kuivapussi.
Siellä on myös korjausvälineet. Parasetamolia ja sinne on laitettu myös ibuprofeenia sisälle. Ihan perussärkylääkkeet. Vielä erillinen muovipussi, jossa on vaihtoparistot, tulitikkuja ja tämmöinen kommandosaha. En ole vielä tarvinnut mitään noista toistaiseksi. Sitten hätävalot. Idea on se, että laittaa ne puuhun roikkumaan ja valot päälle. Löytää pelastaja pimeässäkin metsässä sut. Niissä on ledit, jotka kestää pitkään ja omat paristot sisällä. Ei paina paljon. Sitten reilusti urheiluteippiä. Sitä on jo käyttänyt pari kertaa tässä. Sitten kaksi ensisidettä. Perinteinen puolustusvoimien ensiside ja tämmönen NATO-side, joka on vähän niin kuin ensisiteen ja kiristyssiteen välimuoto. Sen saa kiristettyä tiukemmalla. Siellä on sisällä kampiolla. Saa tiukemmalle se. Pari nippusidettä korjaamiseen. Sitten vaihtosolkia, karvunlankaa. Paikka. Kotiavain siellä mukana. Sitten ihan leikkimistä varten kipinärauta. Joo, täällä on neuloja, kynsisakset, pinsetit ja magneetti. Sillekin on omia käyttötarkoituksia, nyt ei ole vielä tarvinnut täällä reissulla käyttää, mutta joskus on. Luhaa etsinyt tuota joen pohjalla siltä ja muuta semmoista, kun on tiskatessa onnistunut tiputtamaan. Sitten on erilaisia sidetarpeita, teippiä ja ideaalisidettä ja semmosia haavalappuja ja antiseptiset nitrilihanskat. Sitten jotain palovamma geeliä. Vielä ei ole tarvinnut mitään näistä käyttää. Ensiapulaukku on kans tuolla alataskussa, johon on laittanut myös merkinnän, että siellä on ensiapulaukku. Siltä varalta, että joku muu tarvitsee käyttää sitä. Nukkumissysteemiin kuuluu ihan vaan Haltin kevyt kesämakuupussi, Syklon 5M, 10 asteessa aika sopiva, eli kesäyöllä ihan tarpeeksi lämmin. Alkureissusta oli vähän kylmiä yötä, mutta sitten käyttää noita lämpimiä vaatteita ja nukkuu vaikka päivällä sitten. Siitä nimittäin tulee niin paljon enemmän ja aina painoa ja enemmän maksaa sitten, kun muutamankin asteen parempaa pussia etsii. Sitten DD-hammoksin frontline-hammok. Ja siihen 3x3 tarppi. Ja ihan perus makuualusta. En ole koskaan tarvinnut parempaa kuin tuommoisen. Riittää, että se pitää tuulen ulkona tuosta riippumatosta. Ei sinne sen kummosempaa tarvii, varsinkin kun syksyksi on tulossa semmonen underkuiltti tuolta Briteistä, jonka tilasin jo aikoja sitten, mutta se ei vaan suostu sieltä tulemaan, kun se tehdään käsityönä. Siinä kestää kuukausitolkulla, että saa sen valmiiksi. Makupussi ja
riippumatta ja tarppi ja vaatesäkki menee ylätaskuun. Silloin jos sataa, niin nämä menee sateen suojaan sinne, missä on vaatteetkin kuivasäkissä. Mutta silloin jos ei ole sadetta, niin ne voi olla ihan erikseen siellä. Tämän mun risukeittimen mä oon jo esitellyt, mutta tällä siis pystyy sähköä tuottamaan, mikä on tärkeää näiden videoiden tekemisessä. Ja se kulkee tuolla rinkan sivutaskussa, että sen saa sieltä sitten nopeasti ulos, eikä likaa paikkoja, koska tää on aika nokin. Rinkan olkaimessa on kiinni ihan perussuunnan kompassi. Sitähän ei nyt hirveästi näillä reiteillä tarvii. Mutta kartat on ehkä tärkeimmät, jotta voi suunnitella, mitä tekee päivällä. Tai mitä tekee yhden päivän aikana aina. Isompi kasa karttoja on toisessa muovipussissa ja sitten aina päivän kartat on minikrippussissa taskussa. Nämä on itse vaan tulostettu ja näin pitkällä reissulla ei löydy kaupan karttoja. Sitten rinkan päällä kulkee päiväreppu. Tämä on Varustelekan särmäsarjan. Tämmönen kondurasta tehty. Meillä on kevyt, mutta jykevä. Yksinkertainen päiväreppu. Sen kyljessä on puukko M81 Glock taisteluveitsi. Ihan laatuveitsi, mutta halpa ja yksinkertainen käyttää. Sopii tulen tekemiseen erinomaisesti. Ihan itävaltalaista laatua taitaa siellä olla armeijan jakotavaraa. Lämpömittari on piritetty tuohon, että pystyy seurailemaan lämpötiloja. Sitten siellä kulkee kalastusvälineet, matoja, suolaa reilusti siltä varalta, että rupeaa kunnolla suolailemaan kalaa, niin sitä saa olla aika paljon. Tästä nyt on parin kalaa otettu, niin sitä menee ruokalusikallinen pari helposti aina kalaa. Sitten uistimia ei ole paljon ja ne aika pieniä, mutta sinne on valittu semmosia, että pitäisi riittää. Täällä on vähän kuivattua maissia, sillä voi kanssa onkia ja sitä voi käyttää sitten mäskinä, eli heittää sitä veteen ja odottaa, että kalat tulee siihen sitten onkin siitä. Täältä löytyy myös isompia uistimia ja erilaisia onkitarvikkeita. Mutta siinä on kalastusvälineet oikeastaan. Virvelin lisäksi, joka kulkee tuossa rinkan vieressä. Tässä rinkassa, kun on nämä putket, niin tähän kun laittaa alumiiniputken viereen, niin sit se ei helposti katke, vaikka onkin herkkää tavaraa noin. Sitten on ihan muovihanskat, että ei tarvitse kalasissa käsissä vaeltaa. Sitten on tämmönen kohtuulaadukas eväslaatikko, jossa on kaikki elektroniikka ja vastaava.
myös kaikkea pientä roinaa, mitä tarvii. Lompakko ja kalavaaka, jolla voi myös mitata tietenkin rinkan painon. Reilusti uspipiuha ja sitten tämmönen e-kirjan lukija. Voi tuossa kestää akku sen verran pitkään, että nyt ei ole tarvinnut ladata muuta kuin tänne kun tulin, niin lataisin tietenkin täyteen, mutta jos ei käytä taustavaloa tossa, niin varmaan lähemmäs 100 tuntia voi olla päällä ennen kuin loppuu akku. Ja siellä on vaihto kelapää tuohon virveliin. Löytyy kartat sähköisessä muodossa. Otsalamppu. Veden kestävät kuulokkeet. Lisää tulentekovälineitä. Laturi. Ihan kätevä esim. Jos käy kaupassa, niin kuin kävi Ilomantsissa, niin siellä ravintolaan menee ja pistää lataukseen. Mutta siinä suuri osa mitä siellä. Puhelin on katepillari. Siinä on iso akku ja reilusti tehoja, mutta huono kamera ja muut, mutta sen takia on tää GoPro. Ihan vaan muovipullo veden kantamiseen. Sitten tämmönen vähän laadukkaampi pullo, joka on miltekin peltimukissa. Ja peltimuki on sitten tämmöisessä. Ne menee aika täydellisesti päällekkäin tässä. Sitten on Merinovilla pipo. Suunnan rannekello. Siinä on myös kompassi, korkeusmittari. Sitten Beretta Cadore GTX, jos muistan oikein mallin. Kengät. Nämä on nahkakengät, joissa ihan hyvät kumitukset on täällä alhaalla. Ja Gore-Tex-kalvo näissä kangasosissa. Ihan toistaiseksi olen ollut tyytyväinen, kun ostin vielä 10 käytettynä. Niin, nyt oli päällä vielä pitkähihainen hupullinen. Tämmönen ihan vaelluspaita. Sitten tämmöiset peruspistokkaat vesistön ylityksiin ja kun on leirissä, niin ei halua olla paksut kengät jalassa. Toi rinkkahan on Jääkäri XL, eli Savotan tietääkseni isoin rinkka. Pitää olla iso ja kestävä, kun menee pitkän matkaa. Ja itse tykkään siitä, että on tuo alumiini runko, vaikka antaakin lisää painoa, niin se tukee selkää silleen sitten. Mukavampi kantaa, vaikka olisikin sitten enemmän painoa. Teen siitä varmaan enemmän juttua johonkin toiseen videoon. Sitä saa ihan oman videonsa vaikka tehtyä, jos haluaa. Powerpankki oli yön latauksessa, niin ei ollut tuossa videolla, mutta tämmönen X-Stormin 10 000 mAh veden isku ja pölyn kestävä. Niin ja varustevideosta unohtui vielä, että kahdet merinovillaiset bokserit oli silloin pesussa ja sitten korvatulpat, jotka on aina tuolla riippumaton taskussa. Nyt on 2 paria.